Tervetuloa uuden videon pariin. Syksy lähestyy, talvi on tulossa ja sähköhinta on mitä on. Viime vuonna oli 8 senttiä kilowattitunnilta ja tällä hetkellä se on yli 5-kertaisesti. Ja meillä on pörssisähköllä tällä hetkellä. Ja talveen varautumista eilen tilattiin puita tohon. Ja totta kai mulla ei ollut pressua heti, että jos on ne kuivana pidetty, niin tänään käytiin hommaamassa ja saatiin sitten pressu päälle. Mut nyt pitää miettiä, että mihin noin laittaa tosta. Ja mullahan ei ole nyt varastoa, kun ne kaikki kolme varastoa mitä oli, niin ne raivattiin autotallitieltä. Kuun lopussa tulee myös ilmalämpöpumpun asennus sitten tuohon kämpän puolelle. Meillä on tosiaan lattialämmitys koko kämpässä, niin ilmalämpöpumppu sit siihen jeesaamaan ja meillä on tosiaan varaava takka. Sais sillä sitten ehkä tasattua tätä sähkökulutusta. Keli on sateinen tosiaan, nyt sataa ja näille pitää keksiä paikkaa. Mä oon funtsinut, että tästä lähtee tää pyykikuivausteline pois, kun sille ei ole käyttöä. Ja jos tähän tilalle saisi sitten tehtyä jonkin sortin varaston. Tää on valmiiksi upotettu tuohon maahan. Tässä tämmönen pihakivetys jo valmiina. Periaatteessa meillä on niinku runko valmiina. Tähän vaan kakkosnelosta ympärille ja verhoilee, niin saa siitä niinku jonkun varaston. Katsotaan jossain vaiheessa miltä näyttää, kun se on saatu aikaiseksi. Ihan ekaksi otetaan tää tästä pois. Leikataan nämä narut tosta veke, niin sit meille jää tää NS-runko tähän. Oho, väärä työkalu. No, tässä on koko kesä ollut aika tehdä jotain. Niin me valitaan tämmönen sateinen keli. Ja 15 astetta kylmempi mitä aikaisemmin ollut. Hei! Toi ei ollut hauskaa. Sä leikkasit tää mun päälle. Anteeksi. Moi! Mä kyllä puit sisälle. Mä oon tässä just ajamassa Breviksellä töihin päin. Ja mä ajattelin, että nää töissä vois sit pestä tän. Ja kun mä tuun kotiin, niin mulle tulee mahdollinen ostaja sitten katsomaan tätä autoa. Jos nyt päätyy sillä lailla, että kaupat tehdään, niin auto lähtee sitten tänään matkaan. Eilen tosiaan tuli toi GTI-lehti ulos ja siellä on juttuu tästä autosta ja mulla ei aika tällä hetkellä tällä autolle riitä ja mulla on mielenkiinto enemmän tuossa JZX 100-koppasessa. Eli meillä on toi Chaser ja sitten toi Inkan Mark 2, mitä niinku haluu laitella, niin tällä hetkellä ei oo motivaatiota laittaa tätä enempää. Sen takia tää saa nyt sit myös mahdollisesti liikkuu eteenpäin. Toiveena totta kai on, että auto jatkojalostetaan, haetaan omanlaiseksi ja rakennetaan oma tyyliseksi totta kai. Eihän tää millään tavalla valmis vielä ole. Mutta katsotaan tuossa sillalla, että mikä tilanne sitten tämän suhteen on. Töistä tultu kotiin ja motorilla mukavasti sata vettä ja auto on tällä hetkellä aika likainen. Mä en tiedä näkeekö tästä oikein, mutta noniin, semmonen se. Mutta kohta puoli pitäisi tulla tsekkaamaan ja katsotaan lähteekö automatkaa. Monta vuotta tätä on duunattu, mutta nyt on aika luopua tästä. Joo, tosiaan kaveri innoittamana sitten tuli hakemaan Breviksen matkaa ja se lähtee siitä nyt eteenpäin ja kyllä se vaan on hyvän näköinen peli. Laitetaan sitten jossain vaiheessa jotkut somet julki, kun kyseisellä autolla joku tili tehdään. Ciao. Kyllä tässä nyt vähän semmonen haikea fiilis tulee, kun on kumminkin niin paljon aikaa mennyt tuohon autoon, mutta sitten taas toisaalta se on parempi näin, kun ei ole enää niinku aikaa laittaa sitä autoa. Mutta menee varmasti hyvällä omistajalle ja jään innolla seuraamaan, että mitä tekevät sitten autosuhteen.
lauantaipäivää. Tosiaan tällä viikolla avattiin tuonne Kaarinaan Turuholleille uusi toimipiste ja täältä lähti kollega Jesse sitten hoitamaan sitä puolta sinne. Nykyään löytyy Japanin autoja sitten sieltä päästä. Siellä on about 25 autoa tällä hetkellä ja me saatiin vähän tilaa tänne. Enää ei ole niin täyttä, ettei pysty autoja liikutella ja nyt saatiin vähän järjestykseen sitten näitäkin tiloja. Voitais vähän katsoa, että miltä tämä piste nyt tällä hetkellä näyttää. Tässä nurkkauksessa tosiaan meillä on Chaseri, Skyline, välitysmyynti kohteena oleva Skyline myös. Tosiaan Chaser oli myös välitysmyynti kohteena. Sitten täällä 206 Majestaa, Nissan Sima, Laureli ja sitten just hiljattain saapunut 204 Crowni. Ja tää on varattuna kautta myyty, tosi spesiaalilla värillä, näitä on alle 100 kappaletta valmistettu. Neliveto, Kube Kubikki ja sitten Toyota Vitsi. S-korka tuossa, Fairlady Zeta tässä ja tästä tehtiin kaupat tällä viikolla. Se menee huollon kautta sitten asiakkaalle. 246 Kaldina, siinä on vannetta alusta laitettu alle ja sitten RB3 Odyssey. Nämä autot löytyy meiltä täältä sisältä. Satamapuolella on tällä hetkellä about 11 autoa, jotka tulee ensi viikolla. Ja tosi paljon Crowneja on tullas 204 koppasta, hybridiä ja bensakoneella olevaa. Ottakaa yhteyttä, jos muina kiinnostaa. Tässä on oma Chaseri, tällä mä liikun tänään. Mulla ei Inkalla tänään hääpäivä, niin Inka pääsee eka kertaa tän kyytiin. Sen jälkeen, kun tähän on saatu vähän lisää tehoa. Suzuki Carry, Toyota Blade, 3.5-kaalla, V6:lla 2GR. Sitten SH-koppane Foresteri, Honda Crossroadi, Toyota Estimaa ja Toyota Velfire. 24 etuveto, tää on tulossa myyntiin. Sitten Deliboy, sitten on uudempi koppane El Grandi, Elysioni 3.5-kaalla koneella. Ja sitten siinä on myös toinen Elysioni valkoisella värillä. 370 GT Skyline tulossa myyntiin. Sitten tässä on neliovinen 350 GTS, kyllä se on tulossa myyntiin. Siinä on 3.5 V6:lla, kaksiovinen GTS kyllä. Kakkoskoppasta Mark X, 2.5 V6:lla ja IS350 Lexus. Ja siinä on uudempaa IS350. Hybridi Accordi, GT Legacy, Imppu, 184 koppainen Crown, se on tulossa myyntiin. Yksi itse GT-koneella oleva Crown Estate. Ja tossa on Mark X ykköskoppana, se on tulossa ihan huutokauppaa. Ja sitten tossa VR Limited GT Legacy, tää on tulossa kans myytiin. Mut siinä oli aika lailla nämä kaikki autot, mitkä meillä täällä Vantaan toimipisteellä. Ja jos joku yksilö kiinnostaa, niin laita ihmeessä mulle viestiin, niin katsotaan tarkemmat speksit sitten siitä. Ei mulla oikeastaan muuta. Tää video rupeaa aika lailla olemaan pulkassa. Mä kiitän, kun katsoit videoon ja kävin ostamassa sitten uuden auton kanssa. Katsotaan, jos saadaan ensi viikolla siitä sitten video aikaiseksi. Esittelyy vähän, että mikä auto kyseessä. Laita kommentti, jos jää jotain mielen päälle ja tykkää videosta, jos tykkäsit. Ja me nähdään taas viikon päästä, niin se on tältä erää sitten morjessa.